Tää on ihana. Myskinen. Aika erottinen. Tuolla voisi käydä flaksi. Anna se tänne. Sun sinkkuaikas on kestänyt jo liian pitkään. Hei, eiköhän se ilmapiirin piristäminen tältä erää riitä. Voisitte keskittyä työntekoon. Hei, mä toin sulle tällaisen vitamiinipitoisen lounaan. Te kaksi. Desinfioikaa hoitotuolit. Mä osaan huolehtia lounaistani ihan itse. Osaat toki. Mut kun sä oot tommonen kiireinen uranainen, niin mä ajattelin ilahduttaa. Sovitaanko, että ilahdutat mua jatkossa pikkasen vähemmän? Totta kai. Anteeksi. Mä oon vaan niin innoissani tästä kaikesta. Mä olen huomannut. Täällä on aika voimakkaat tuoksut. Eikö sulle tuu huono olo näistä hajuista? Usko jo. Sun ei tarvitse huolehtia musta. Mä olen raskaana, en sairas. Onko täällä joku ongelma vai miksi olette kaikki noin hölmistyneitä? Isabella on raskaana. Eikä. Tai siis... Ja mitähän ihmeellistä siinä mukaan? Ei mitään. Mä luulen, että sä et halua enempää lapsia. Tai siis, että sä oot panostanut niin paljon työhön, että vaikea kuvitella sua mammalomalle. Mä taas tuskin maltan odottaa sitä. Samat sanat. Mä olisin valmis isoäidiksi vaikka heti. Isoäidiksi? Onko sun lapseni se Sebastian? No kukas mukaan? Anteeksi. Ei mut tarvitsi pahoittaa sun mieltä. Mullekin tulee kohta paha mieli. No ei, piristytääs nyt. Isabellan raskaus on meille kaikille yllätys. Mut iloinen sellainen. Aivan. Moro! Jokas te ootte nähnyt Pihlajakadun uuden huippumallin? Ei. Tätä! Mä pyytän tätä teeskentelyä. Liisa, koska susta on säikkö tullut? No sama voi kysyä susta. No, mä ajattelin viettää rentouttavan illan tämän parissa. Mä joudun nykään tekemään viiniostoksetkin salassa. Ai siis on raskauden takia. Varmaan olisi viisanta siirtyä kokonaan toiseen kaupunkiin viiniostoksille. No toisessa kaupungissa pitäisi olla kyllä munkin. Sun suunnitelma sen rikkaan herrasenkilön suhteen on siis edelleen karilla. Ismo ja Seppo on tuolla. Mistä sä ne tunnet? Jos sä lupaat jakaa mun kanssa ton viini-illan, niin mä lupaan kertoa sulle kaiken. Aurinkolasit, liirihattu ja ryntäminen piiloon Ismo ja Seppo on tullessa paikalle. Miksi ihmeessä? No, Ismo on se mies, josta mä oon kertonut. Niin, siis se, jota mä oon tapailut tässä vielä eiliseen asti. Laitellaan Ismo. Alakerran pulla ja puotipuksu. Miksi ihmeessä? Koska sillä on rahaa tietenkin. No miljonääreissä on tietysti omat viätyksensä, mutta en mä nyt kyllä ikinä siihen Ismoon retkahtaisi. No en mä nyt siihen ihastunut ole. Aika ihan munkin menevä mies se kyllä onkin. Valitettavasti vaan mun koko juoni on nyt menossa pilalle, vaikka mä kuinka tarkka ja huolesti suunnittelin kaiken ennakkoon. Ismo ei tehnyt elettäkään saadakseen mut takaisin. Naiset nyt on viimeinen asia, jossa Ismolla on varaa valita. Kyllä se sen kohta itsekin hoksaa, kun sä vaan jaksat olla kärsivällinen. No mutta kärsivällisyyttä toi sunkin tilanne kyllä vaatii. 9 kuukautta, aika pitkä aika esittää raskana olevaa. Joo, mutta onneksi Helena on niin vauvan lumossa, ettei se enää epäile yhtään mitään. Varsinkaan nyt, kun Jenni ja Sindikin kuuli asiasta. Ai sä kerroit niille. Rohkea taktiikka. Niin, mä tajusin, että sillä tavalla mä nitistän viimeisetkin Helenan epäilykset. Tosin nyt mun täytyy pitää tätä showta yllä työpaikalla. No, mutta se on aika pieni hinta siihen nähden, että mä saan Amandan kohta itselleni. Mitäs se mun kultani niin vakavana pohdiskelee? Onko mun huolenpitoni Isabellasta ihan ylenpalttista? No kyllähän isoäidin pitääkin vähän hössyttää ja hemmotella, mutta kyllä sä välillä vähän liioittelet. Niin kuin tänäänkin.
Mä vein Isabellalle lounasta spaahan ja eihän sitä hyvää seurannut. Isabella hermostui ja tuli puhuneeksi raskaudesta Jennin kuulen. No Sindikin osui siihen ja kuuli hänkin. Mä luulen, että Isabella ei olisi halunnut niiden tietävän asiasta vielä. Mulla on niin syyllinen olo. Jos mä olisin pysynyt poissa, niin koko jupakka ei olisi sattunut. Jos sun ei kovasti harmittaa, niin ainahan sä voit yrittää pyytää anteeksi. Miten sä aiot jatkossakin pysytellä Ismalta piilossa? Helposti. Mä pidän matalaa profiilia ja kuljen valeasussa kaikkialla, missä mulla on pienintäkään vaaraa törmätä Ismoon. Odotatko sä vieraita? Se on ruokalähetti. Mä tilasin susia just ennen kuin sä tulit. Täytyykin moittia hitaasta palvelusta. Hei, mut siitä riittää varmaan sullekin. Viitsit sä ottaa lautaset kaapista. Helena ja Seppo. Juotko sä viiniä? Sä siis jatkoit sen uhkausviestin tutkimista, vaikka mä varta vasten pyysin sua jättää asian sikseen. Tää on tosi outoa, että se nyt katoaa sanomat mitään. No tää on varmaan sen mielestä vähän täydellinen kosto mulle. Lasse Sievisellä faneja. Tosi vaikea uskoa. Uskon nyt.